Tekoäly ei ole mikään yksittäinen olento tai sovellus. Sanalla tekoäly tarkoitetaan keinotekoista älyä, eli älyä, joka ei toimi oikeilla aivoilla. Tekoälyllä onkin aina jokin rajattu tehtävä, jonka se osaa tehdä hyvin. Siksi olisi parempi käyttää tekoälysovelluksista tekoälynimityksen sijaan niiden tehtävää kuvaavaa nimitystä. Esimerkiksi puheentunnistaja, chatbot tai luokittelija. Tässä sovelluksessa on tekoäly. On sama kuin sanoisi, minä tulin tänään ajoneuvolla kouluun. On siis hyvä tietää tekoälyn tehtävä sovelluksessa. Otetaan esimerkiksi luokittelija. Se on järjestelmä, jonka tehtävä on erotella ja luokitella tietoa ikään kuin lokeroihin. Sosiaalisessa mediassa luokittelijat näkyvät räikeästi. Sosiaalisen median alustoille ladataan päivittäin valtavasti sisältöä. Miljoonia videoita, kuvia ja viestejä. Sisällön tarkastamista ei ole mitenkään mahdollista tehdä ihmisten voimin. Tähän käytetäänkin luokittelijoita, jotka kykenevät videoista, kuvasta, äänestä ja tekstistä päättelemään, millaisia tunnisteita sisällölle annetaan. Tunnisteista puhutaan usein nimityksillä tagi tai hashtag. Näin vaikkapa peleistä kertovia videoita voidaan suositella peleistä kiinnostuneille käyttäjille. Itse asiassa luokittelijat kykenevät luokittelemaan myös käyttäjiä. Sinutkin on luokiteltu. Esimerkiksi YouTube kerää valtavasti tietoa käyttäjistään. Millaisia videoita sinä katsot? Milloin sinä katsot niitä? Jätätkö sinä tykkäyksen niihin? Kommentoitko sinä niitä? Mistä maasta olet? Minkä ikäinen olet? Mikä on sukupuolesi? Kaikki tämä on luokittelijalle tärkeä tieto. Se on siis dataa, jota luokittelija käyttää sinun ja miljoonien muiden käyttäjien lokeroimiseen. Sinusta ja kaikista muista pidetään profiilia. Millainen käyttäjä sinä olet? Minkälainen videon katsoja sinä olet? On kuitenkin hyvä ymmärtää, että sinun sosiaalisen median tai YouTuben feedi ei kerro, minkälainen sinä oikeasti olet. Se vain kertoo, millaista tietoa luokittelijalla on sinusta ja mistä se luulee sinun pitävän. Sinä voit päättää omalla käytökselläsi, millaista tietoa sinä annat luokittelijalle. Luokittelun perusteella TikTok, YouTube ja Instagram ja muut sosiaalisen median alustat pystyvät tarjoamaan sinulle sinua kiinnostavaa sisältöä. Tämä tehdään siksi, että sinä pysyisit mahdollisimman kauan heidän alustallaan. Eli kyseessä ei ole hyväntekeväisyys, vaan sinun halutaan olevan heidän alustallaan pitkään, jotta sinulle voidaan näyttää mahdollisimman paljon mainoksia, josta taas nämä alustat saavat rahaa. Vaikka tekoälyn toimintaa voi olla vaikea ymmärtää, on helppoa ymmärtää, mihin sen toiminta perustuu. Dataan. Sen sijaan, että olisimme vain kohtaloomme hyväksyviä ja pelokkaita käyttäjiä, voimme kunnostautua tekoälyn tekijöinä. Tehdään siis luokittelijoita ja otetaan tekoäly haltuun yhdessä. Samalla voimme huomata, että tekoälyssä ei ole kyse taikuudesta, vaan tietokoneista ja datasta.